Sundqvist Jukka tässä Klikistä, terve. Vuosi alkaa olla lopuillaan ja on aika katsoa hieman taaksepäin ja päivittää teitä, meidän asiakkaita ja muita sidosryhmiä meidän kuulumisesta tämän vuoden aikana. Tämä vuosi on ollut meille ennen kaikkea muutoksien vuosi. Edellisen vuoden puolella me siirryttiin osaksi Nordic Monin konsernia ja se tarjotti tänä vuonna paljon muutoksia meidän jokapäiväisessä työskentelyssä. Nämä muutokset ovat olleet pääsääntöisesti erittäin tervetulleita ja voinkin todeta, että olemme ylpeitä olla osa näinkin perinteikästä, mutta samalla niin muutostietoista viestintäkonsernia kuin Nordic Morning on. Toimistona Klikki on ottanut suuria harppauksia jälleen oikeaan suuntaan. Me ollaan onnistuttu vakiinnuttamaan meidän asema strategisena digitaalisen markkinoinnin asiantuntijayrityksenä. Ja voinkin sanoa, että me ollaan yksi ainoita pohjoismaisia yrityksiä, joka voi aidosti sanoa olevansa niin sanottu always on toimisto. Tämä vuosi on ollut jälleen Klikissä myös yksi kasvuvuosi. Se on tarkoittanut paljon teiltä meidän asiakkailta, mutta myöskin meidän työntekijöiltä. Mä haluankin käyttää tätä tilaisuutta kiittää teitä molempia sitä upeasta ja raskaasta työstä, mitä te olette tehneet tämän vuoden aikana. Mä en voisi tässä asemassa toivoa parempaa asiakaskuntaa tai parempaa asiantuntijatiimiä kuin mitä meillä on. On hienoa tehdä työtä teidän kanssa. Tässä kohti on kuitenkin aika hiljentyä ja toivottaa teille kaikille hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Olkaa rauhassa.